Tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt ollaan just noustu Valtavaaralle ja 166 kilsaa on alkanut. Jonossa mennään, päivä on kaunis ja lämmin jo nyt. Tällä videolla katsellaan perusmatkaa ja muuta seuruetta 55 kilsaa. Miten asiat kehkeytyy tässä päivän aikana. Kiitos. Mä jätin siis sauvat pois tuossa matkasta. Katsotaan, maksetaanko siitä hintaa vai ei. Oli hauska, oli tuolla Nutsin sivuilla 2400 nousumetriä. GPX-faili näytti 4700 ja Evin Strava näytti 4 tonnia. Siitähän saa ihan valita, minkä noususumman tälle reitille haluaa sitten. Meillähän on semmonen skapa, että muu seurue lähtee 8 illalla 5-5. Ja mä oon silloin toivottavasti tulossa takaisinpäin. Että he saa tuolle 5-5 matkalle. Ehkä 1,5 tuntia voisi saada etumatkaa. Ja sitten katsotaan kuka on aamulla maalissa. Että heidänkin pitää juosta sinne 10 tunnin alle, että varmasti voittaa ja saa nähdä miten meikäläisen käy, pysyykö kärryssä pyörä paikallaan vai ei. Aika kova tavoite on tänään. On kaunista! Mä oon aika paljon tekoälyltäkin kysellyt nyt ja sparraillut vielä sitä omaa ajatusta ja suunnitelmaa. Ja sitten kysellyt Jesseltä, että onko sitä järkeä. Toimiks tää tälleen? Mihin lopputuloksen pääsee? No, kyllä mä luulen, että toi pläni on ihan ok. Tai siis siinä länneisteet ja energiat, kyllä ne pitäisi olla ok. Ja siellä kaikki elektrolytit ja suolat ja muut, niin pitäisi tulla aika hyvin. Siis siellä on nyt kun meillä ei Jesse viemään, puoli 8-15 lämmintä. No se on ehkä sit se, miten se lämpötila joo. Niin lämmin kyllä ole päivä. Suunnilleen 1,5 tuntia takana ja ekan suolapussi heti huiviin tossa. On tosi kuuma päivä. Joku 7 desiä menee nyt testettyä. Sehän ei siis riitä basecampiin asti. Eli pitää sielläkin alkaa juomaan paikallaan lisää sitten. Hei, katsotaan, voi laskea koskaan tuolla. No joo. Onko suunt selvä? Ei, on varmaan siinä. Mennään nyt ensimmäiseen huoltopisteeseen. Nyt voidaan huoltaa basecampia. Sanna näkee samalla pienen karhukierroksen alkua. Niin pääsee ensi vuonna sitten 3 lasun. Ei välttämättä pääse. Reissun noususta on niin 4. tehty ja on se ne sauvat varmaan voinut olla kyllä. Olihan tässä aika paljon tunkkia. Että tai paljon 700 tuli tuohon. Nyt siis rallatellaan polkupätkää basecampiin. Linnut laulaa. Nätti päivä. Niin mikäs tässä? Mut ehkä jos nyt tekisin päätöksen, niin laittaisin sauvapussin takaisin reppuun. Onhan kuuma. Onhan kuuma. Syke on ihan mitä sattuu koko ajan. Päänsärky hiipii ja juot se menee pois. Sitten hiipii taas, juot lisää menee pois. Mutta ihan höyryillä mennään nyt tää päivä. Koska neste ei riitä tähän taskoon. Sanonut, että
60 tai tää mikä 100 mailia on biisi, mitä mä lähden koskaan tekemään, mutta en mä tiedä. Ei ehkä ikinä kannata vannoa mitään. Eikö sä tavallaan sitäkin? Karhunkierroksen reitille pikkunalle karhujen kevät. 5 sen kilsa. Pitää laittaa pullot ja seikata varmaan. Sekin vielä. Miten se jumiska kehtaa? Mä luulin, että sä tulet sen perässä. Hyvä. Hyvää matkaa. Kiitos. Nähdään. Parjasta. Älä ois Yrävänkoski. Basecampin huolto tuli tehtyä ja oli nopea pitstoppi niin sanotusti. Leipä syöty ja vähän juotu lisää. Ja nyt on 30 Oulankaa. Ja mulla on 1,5 litraa juomaa. This is hard now. Päivän kuumi hetki lähestyy, niin tää on nyt kyllä aikamoinen selviytymistaistelu. Vaikka juo tota energiajuomaa, niin puuliin jää sen verran sokeria, että jano ei lähde juomisella. Katsotaan. Se on niin tiukas. Toi on. Hyvä tulla. Onneksi miten nopeasti Juuso on tullut. Niin. Ketään ei kiinnosta, kuinka nopeasti me on huolettu. On se epäreilu. Sitten kyllä mulla siinä pari vuotta meni ennen kuin meni siis lähteä sinne Ylläkselle. Joo. Sä oot nopea kaveri, jos maratonikin on alle 3. Joo, no on siitä hetki aikaa, mutta... Taas on menty toista tuntia eteenpäin. Outo pisto rintaankin tuli äsken tommonen. Piti hetki aikaa kävellä, että meni ohi. Ja jalat on ihan kuin lyijyä. Tää on nyt kummallinen reissu tää. No, 9 kilsaa tonne Oulangan huoltoon ja pieni sadekuurokin osui päälle. Me on tässä Ollin kanssa tiputeltu ihan hyvää vauhtia nyt tulee, että ehkä 20 minsaa ollaan jäljessä tavoiteaikatauluun, mutta se on ihan okei, on niin kuuma keli ollut. Mitäs meillä menee? No ihan hyvin. Itellä kun tavoite on vielä, ei ole ihan noin kova, niin on vielä tavoiteajassakin. Niin sä oot niinku edelläkin vielä? Niin, nimenomaan, reilusti. Joo. Tässä vaiheessa hymyilyttää, mutta katsotaan nyt. Katsotaan tunnelmia vähän myöhemmin, että miten se on maistunut miehelle. Mä yritän vähemmän sitä raastoa kertoa ja enemmän sitä, mistä lajissa on niinku kyse. Joo. Sillä tarinan kautta, että mitä hienoa löytyy sieltä, kun löytää omat rajansa. Niin, ja siis onhan sulla silleen niinku kova aikatavoite. Tolleen, et ei se nyt ihan hirveästi voi kuvailla kuitenkaan. Siinä on pala kauneinta maisemaa. Kiitos. Nyt te teette 4 pulloa. Että se kakkaisen tänään varmaan tarvitsi 4. No ei, niin sit mä olin, että sitten korkeintaan 2. Tuskin tarvi niinkään paljon. No kyllä sen pari tarvitsee. 7 kilsoa. Okei. Ei ollut sitä nousua vielä ihan lopussa. Niin, niin eikä se ole ihan hyvä Sitä ei kovin idea. moni tuntia mene sitä väliä. Aika moni siellä viettää tilastojen mukaan yli 3 tuntia sillä välillä. Oulangan huolto tehty ja nyt ollaan niinku virallisesti hylätty aikataulu.
jonkun verran ottaa nuppiin tietysti, mutta ei pääsis maaliin sillä aikataululla nyt tänään. Nesteet loppuu aika pahasti olla Basecamp Oulanka välillä. Oli virhe lähteä 3 lötköllä tähän keliin. Siinä joku 8 kilsaa ennen Basecamp Oulankaa oli jo viimeiset tipat vedetty, niin sitten oli pakko juoda purosta. Sen perään ei nyt juonut, mutta huuhteli suuta ja muuta, että edes sylki liikkuisi siellä. Olli jäi vielä hoitelemaan rakkoja, sillä oli jalat jo ottanut hittiin ja mullakin tuli pitkä tauko siinä. Istuin, söin, join 8 desiä. Maha aika täys, mutta jos se sitten alkaisi helpottaa tälle välille. Niin kova. Hyvä. Meillä on tässä 4 kilsaa vielä Haatajärven huoltoon ja ihan kohtuullisesti saatu nyt poljettua vauhtia, mutta on kyllä tankki tyhjänä ja taas on hirveä jano. Mä löysin tämmösen miehen täältä mukaan kuin Antti. Ja Antillahan on YouTube-kanavakin. Joo. Lumipolku. Lumipolku. Mitäs sieltä löytyy sieltä? Polkujuoksuaiheista matskuahan siellä on. Eli jos katselet tätä videoa, niin Antin kanavaa kannattaa käydä vilkaisemassa. Sieltä löytyy samanhenkisiä ja vielä paljon pidempiä sankaritarinoita. Tsemppiä. Sano muuta. Helppoa ja hauskaa. Näköistä hommaa, let's go äijät. Löytyy huolta ja huoltoa sellaisella Huonosti. saisin millaisen. Vesipuuro Red Bull. Kauhea keli. Tuossa on elektrolyyttiä, Red Bullia ja kaurukkaa. Vetikö se ihan? Joo, sillä oli aika huono hotsi. Olo parantunut se puolelle. Tunni oli hyvä meillä. Laitettiin tässä lopussa kilometriä, että parankaan. On se helpottuu reitti niin paljon. Se pitää huuhella, kun ajoin huravissa. Kieli jäänyt kilometriä. Mä ottaisin 1 pullon lisää ton alueelta. Siellä on ollut kurella. Joo. Nyt juomaan nyt. Mitäs Sanna on päässyt tekemään? No, onko se varma, että sä haluat tietää? Se oli small talk -kysymys. No kun katsoi niitä ihmisiä siellä kämpillä, niin niillä oli varmaan muurahaisia alkkareissa. Siltä se vähän vaikuttaa. Mä uskon se, että siellä on pikkusen hermostunutta porukkaa. Riina oli tyytyväinen, kun se pääsi ajelemaan pitkin ympäriskutia. Sai jotain tekemistä. Joo. Popkia täytyy autossa ja laulelin mukana. Ainoa rauhallinen on Jussi. Niin. Joo. Täällähän on siis joku 20 lämmintä ja meikäläistä palelee. Se aina on hyvä merkki, että energiat on ihan pikkusen vähissä. Jeppi. Tekeekö se maks 4 vuodessa? 2-3 on niin aika hyvä. Sano jotain viksua YouTubeen. Ei lähe. Ei lähde. Ei lähe. Nyt ei oikein lähde. No ensi kerralla. Paljon portteja. Niitä on tällä reissulla.
todella hienoa, kun muutamat ihmiset on kehunut videoita ja tunnistanut, niin lämmittää ihan älyttömästi mieltä. Kiitos tosi paljon palautteesta, mitä on tullut. Huikeeta. Aamulla on siis eväsleipä nyt. Tuolla huollossa tuli syötyä ehkä 100 grammaa hiilaria siinä eri muodoissa, niin hyvä. Tsemppi. Maha oli niin täysin, että leipää ei enää mennyt. Mutta nyt se on se aika. Herkullista leipää, eli kaurapaahtoleipä. Toiseen puoliskoon hilloa, mansikkahilloa ja toiseen puoliskoon maapähkinävoita. Ei mene pilalle. Hiilaria, vähän kuitua, vähän proteiinia, vähän rasvaa. Toistaiseksi nämä on ollut kyllä pelastavia. Tää on nyt 3. Joo, ahdistaa. Semmonen pari kilsaa Oulangan huoltoon ja oli pakko vetää toi hätävarakeeli. Oli niin jo kumilytys taas. Siinä on vähän kofeiinia, niin potkii mieheen vauhtia sitten. Siinä on vaan huono toinen puoli, että jossain kohtaa romahtaa, mutta murehditaan sitä sitten. Koitetaan keksiä jotain. Sanohan kotikatsomoille, miten sulla menee? Ihan hyvin menne. Sä oot automies kyllä. Joo, vähän Sörngin Pekka, Nivalasta. Joo. Että miten tässä vaiheessa voi mennä hyvin? No sanottaako, että 80 kilsan kohdalla ruvesi vasta oikein kulukkeet. Siihen asti oli kyllä jalat ihan pökkyrässä. Juu, sä ootkin eri mies. Joo, en tiedä sitä, missä vaiheessa ne uudestaan lyö sitä jummaa. Tosi mukava kaveri ja aika uniikki kokemus sillain, kun kaveri on ollut Suomen joukkueessa Backyard Ultralla. Tosi erilainen. Ja en ole itse ikinä kokeillut sitä lajia. Ja oli mukava kuulla tuo juttu. Hetki hölkättiin kimpassiin. Aika hieno. Nää ei ollenkaan. Tullaan. Nyt on tultu sen, minkä henkisesti ja fyysisesti on pystynyt. Nopea huolto, vähän ruokaa. Vähän juomaa, pullot täysin. Ja sitten tuo reissu minusta paskamaisin pätkä. Mitä näyttää? Vähän, tässä. Kukkaan kyllä, että mä voin hyvällä jalalla. Oho, nyt kehutaan kovasti. Ei vaan ihan oikeesti. Siinä on monta päällä katsotaan. On, tuossa lähellä on siellä porukkaa. Paljon ne sai eteen. Siinä yksi Esat ihan tuo. Tässähän on niinku vähän matkaa hyvää. Niin, ja on se ihan hirveä pätkä tässä. Joo, sinne pari muuta, pari Se on tästä viime otettiin rippuli. Joo. 11 minuutin huolto tuli vähän, no pitkiä huollot, mutta joutuu paikkaan tätä oloa nyt aika paljon. Se on pakko huoltaa tai matka loppuun nyt. Ja heti on jäätävän kylmä. Aivan jäätävän kylmä. Ja portaita. Kiitos. On kaunista.
hidasta mennä tällä päivän kunnolla. 83 ja 55 tulee niin aikaisin, että on vielä helppo juosta. Mutta nyt ei tullut aikaisin. Moro! Henkilökohtainen kysymys, hei. Oleks sä se jollain ripuli? Etko? Siinä on karhunkierroksen puolivälitolppa ja Nuts-karhunkierroksen puoliväli on sitten, olisikohan se kilometri edemmän. Ei nyt oikein tänään meillä löytyy hyviä lääkkeitä tähän keliin. Ehkä virheet tuli sinne alkupäähän kasautuun, niin aika vaikea toipua. Nyt on siis tätä polkupätkää tässä, missä en ihan hirveästi juokse, että en loukkaa itteeni. Eli tulee hyvin hidas segmentti. Tätä on joku 3 kilsaa vielä tai jotain. Ja pahenee sinne loppuun vielä. Niin sitten sen jälkeen lähdetään konttaasta kohti, niin sitten polku vähän paranee. Mutta tämä nyt kärsin tässä. Kun en jaksa juosta kunnolla, niin liukastuu pian ja menee nilkkaan. Eikä ole niin paljon ihmisiä. Mä en tiedä. Otan vettä. Mä voisin jäädä tosta suoraan vai mitä mä? Kyllä mitä mä en... mä lähden. Hönttiä. Kyllä. Mulla on se takki, jos mä pallen. Kiitos paljon. Hyvää matkaa, tsemppiä, nähdään myöhemmin. Oletko koko pussin mulla? No, on tyytyväinen mies sitten ainakin. Työnnä nyt kenkää se kamera. Enkä työn. Syön nyt. Jaksat sitten jatkaa. Niinhän mä hyönkin. Joo, mä just tässä mietin, kun mä tulin tähän, että hyvin käynyt tähän asti. En ole vielä potkassut yhteenkään kiveä eikä kantoa. Noniin. Joo. Se on tää iän myötä toi vauhti hidastuu niin paljon, että ehtii väistellä. Niin, joo. Aurinko nousee ja linnut laulaa. Onkohan yön kylmiä aika takana? Nytkö se vihdoin loppuu? Vihdoin. Oli hidasta. Siellä se taas on. Se on jo uskottavaa, että sitä miestä jollain ripuli ei löydy, kun huoltoon on kilsa ja mä oon nyt 2 ohittanut ja molemmilta tietty kysyin, että onko ripuli. Ja molemmat on ihan hämmästyneitä tässä kyselitään. Joko se menee ripulinsa hirveän kovaa tai sit mä oon ohittanut sen, kun se on ollutkin jo kättelemässä. Paljon maan jäljessä, koska ne meni tässä. Tai muut. Niin. Oot sä jonnin verran? 3 tuntia. Ehkä 2. 2 puoli. Mä syönyt 4 leipää. Hän on 83 No, konttainen vihdoin ja viimein. Näköala paikalla. Ai että.
No jee! Nee. Laitetaan sut YouTube-tähdeksi. Jee! On se helppoa. No on se helppo. On. Kiva. Nee. Mitä sitä muutakaan tekis? No en tiedä. Just nyt meilitään. Nyt otan sen puhelin. Ja jää saupaa. Tää. Mitä, eikö sä vittinyt mennä? Se pakko. Niin. Juokse. Juokse. Kohta. Noista. Joo, kyllä vaan. Olkaa hyvä. Tulihan hiki. Aika hidasta kävelyä. Sitä nyt just jaksaa. Tää oli vähän semmonen monivaivaisten kesäri, että kaikki meni kyllä pieleen. Sitä ei vedetä mitään loppukirja, niin ei oo entistä paskemmaa. Ei oo mitään syytä kiritellä. Sama vaikka kävelisi takaperin maahan. Mutta aamupäivässä valkeinen, niin kellokin kilkkaa enemmän. Yeah! Hän on ansainnut Jesse Litti, joka puretaan 66 kilometriltä maaliin näin. Kova suoritus, 23 tuntia. Kiitos paljon. Ei oo. Mikä se on aika? En minä tiedä. Kyllä noin vaikea. Oliko hyvä? Oli se varmaan hyvä. Siis mun mielestä mun keskinopeus oli jokaisella pätkällä nopeampi kuin me ajateltiin. Sittenhän se pitää olla hyvä. Jos ikäsarjassa pääsi podiumille, niin eikö se aina? Sehän on fantastista. Täytyy varmaan ottaa saikkupäivän jalkamallin hommista hetki. Ehkä viikko, pari. Pikaiset mietteet kisasta, eli aamulla tulin maaliin ja nyt on nukuttu pienet päiväunet ja käyty tuolla Expo-alueella pyörimässä, tallustelemassa ja kannustamassa muita maaliintulijoita. Ja paikat on tosi kipeät. Tää oli tosi omituinen kisa itselle nyt. Yleensä tämmöisestä kisasta ei ole siis etureidet puhki tai muuta. Ja nyt ne oli jo ekan tonnin jälkeen. Ja sitten se sama homma jatkuu koko kisan läpi. Eli en osaa sanoa yhtään tässä vaiheessa, että mistä oli kysymys. Aamuhan oli aika lämmin, oli joku 14 silloin 8 jo. Mutta eihän 14 nyt on niin paljon. Syke oli selvästi korkealla joku 15-20 lyöntiä melkein niihin vauhteihin nähden, mitä siinä juostiin alussa. Ja mulla on toi Kore lämpömittari ollut käytössä useamman vuoden ja se on ehkä vaikea mittari tulkita monesti, mutta se ihon lämpötila kertoo aika hyvin sen, että onko sulla kykyä jäähdyttää ittees vai ei. Ja se huiteli ihan siellä ylärekisterissä, että kuumuus oli todella iso tekijä nyt tässä kisassa mulle. En ole tehnyt yhtään lämpöharjoittelua, en todellakaan arvannut, että tulee tämmönen karhunkierros. Ja siitä oikeastaan se ekan 2 tunnin jälkeen rupesi kärrystä lähteä pyörät aika tehokkaasti. Ja tonne Hautajärven suuntaan kun mentiin, niin 2 kertaa keitti kone ihan huolella. Loppunesteet niillä väleillä. Mulla oli liian vähän juotavaa mukana ja sitten Hautajärvellä tuli pitkä tauko ja oli pakko myöntää itselle, että sitä haavetta, mikä oli, että alle 21 tuntia pystyisi juokseen tai siihen pintaan ja saisi näitä 5-5 menijöitä kiinni, niin se ei ole todellisuutta. Ja siinä joutuu aika paljon sit miettimään itsensäkaan, että haluanko mä maaliin vai onko tää niin kiva, että tätä viittii tehdä. Ja nyt tällainen siis maaliin päässeenä tietysti se on mukavaa, että pääsi maaliin, mutta nyt jotain oppia täytyy tästä hommasta ammentaa. Mutta onneksi koko seurue pääsi maaliin, ei jäänyt mitään sillain niinku hampaankoloon niin sanotusti oppia pitää ottaa. Ja
puuhastella jotain sitten taas sen eteen, että seuraavaksi on Ylläspallas 66 Jussin kanssa. Lähdetään tekemään tulosta sinne. Ja nyt tää oli hyvä prologi siihen hommaan sitten. Jussi tietää päivän kunnon ja Teemu ja Riina pääsi maaliin ja huoltojoukkuekin sai laajennusta ja kokemusta siitä hommasta. Niin Huollollahan oli kova duuni painaa koko yö tuolla meitä kaikkia huoltamassa. Et tuli paljon kilsoja ja paljon kävelyä ja todella vähän unta heillekin. Mikä oli todella hienoa siellä reitillä oli se, että moni teistä tunnisti, mikä tuntuu häkellyttävältä, ja moni moikkas, sanoi nimeltä tai kertoi jotain juttuja, ja se tuntuu tosi hyvältä. Tuonne YouTubeen tulee niin vähän palautetta ikinä, että ei tiedä, että katsoako näitä kukaan muu kuin äiti vai ei. Niin se oli todella mahtavaa, että moni teistä jaksoi jäädä juttelemaan ja kertoo ja tavallaan niin kuin antaa palautetta siis, ja kaikki oli erittäin positiivista ja hienoa, niin se lämmitti mieltä, ja sillä sieltä Hautajärveltä kun lähti tuleen takaisinpäin, niin oli todella mahtavia kohtaamisia teidän kanssa. Ei voi olla siis kun käsi sydämellä todella nauttia siitä asiasta, että jaksoitte jäädä juttelemaan siihen. Mutta näillä sanoilla kiitoksia tästä ja nähdään seuraavissa seikkailuissa. Moro!